Hei taas! Tänään lähdetään käymään mun ystävättäreni luona kesämökillä. Hän on aina siellä. Näin kesät ja talvet on kaupungissa. Siellä on kesäkukkia ja isoja puita. Ja ensi talvena sinne tulee moto, joka kaataa ne puut. Näemme ensi vuonna, minkälaista on, kun ne ovat kaatuneet ne puut. Eli teemme tällaisen retken nyt, että millainen on luonnollinen, ihana ympäristö. Lähdetään matkaan. Uhu! Tervetuloa vaan. Alataan. Tervetuloa uudelleen. Ihanaa Hilkka, että sain tulla. No joo. Olen nyt tullut tänne Hilkan luo, ystäväni luo. Kerrotko mulle, minkälainen mökki tässä nyt sulla on, kun mulla ei ole yhtään tätä näköä, niin nyt täytyy mulle kuvailla, minkälaista täällä on. 6x3. Sellainen mökki, se on pieni. Ja sitten siinä on 3 ikkunaa. 1 ristikoikkuna ja sitten on tämmöisiä tuuletusikkunoita. Se on sellainen. Eli sinä asut tuossa niin kesät. Kesän. Niin. Onko kauan asunut siinä? No tää on ollut mulla nyt, niin olisiko 4 vuotta. 4 vuotta. Ja tulet aina Tää tänne oli kesäksi. ihan täynnä tuosta noin 6 isoa kuusiaitaa, kun mä oon tullut eka kerran. Tuletko aina mun avustaja kertomaan vähän kans, mitä täällä näkyy? Vähän kuvailutulkkausta. Vaaleanpunaiset pionit on nyt ihan parhaimmillaan. Tuossa terassilla on 2 suurta upeaa kukkaa ja terassin reunalla toiset 2. Ne nyt ei näy siinä, mutta täältä löytyy suuri upea pionipensas ja akille ja Pionipensas, akille. Minkä värinen on akille? akille ja tuommoinen oikein tummankomea siinä. Ja sitten siinä Sinihiuskoa on tuolla ruukussa. joo. Ja Onko krassin taimia? on. Tuossa Ne toisessa on semmoista matalaa, mutta ei ne ole näköjään kasvanut. Tai piti vähän korkeammaksi tulla. Kyllä ne siitä vielä ehtii Niin. kasvamaan. Sitten tuossa on keltainen Lapin vuokko. Ahaa. Tommonen. No tuota mä en tunnistanutkaan, että Joo. mikä Mikä tuo on. värinen on lapipuokko? Sen on keltainen. No niin, Ihan keltainen. kirkkaan. Hyvä minä, minkä Niin, värin toinen Niin, sanoo. niin tuolta tuo naapuri rouva on tuonut Sallasta niitä itsellensä ja se antoi mulle sitten. Onpas hieno. Oikeesti. Kauanko se on ollut siinä? Viime kesästä. Ja nyt kukkii siinä Joo. niinkin. Joo, se on aika pitkä nyt. Wow. Semmoinen On tuommoinen. reilu 40 senttiä. Näkyykö Joo. se? Näkyy se tuohon sitten, kun jos siirtää sen. Se on ihan kiva. Silleen, melkein koko kesän se kukkii. Onko sulla se nyt Sitä voi- käsissä? Mitä? Onko se nyt sun kädessä? Ei, kun se on tuossa mun laatikossa kukkii. Tuossa akilleenjoen vieressä. Niin jäänyt tuonne. Siinä on varmaan syysleimu oli silmillä. Tässä varmaan ihan ruiskaunoksia tämän kanssa tämän lapivuo. Katsopas, tuolla on ihana kukka, se on mennyt tuonne piiloon. Mihin se on mennyt? Otetaan se pois siitä. Tuosta. Lapivuokasta. Tuolla on välissäkin jossain 1 pioni, mutta se ei ole lähtenyt. Ja sitten kehäkukat on jäänyt tuonne, sinne on vähän kuivia varmaan. Ei siellä paljon muuta tai ole noussut. Se on aika jäänyt vähän. On siinä ollut valtavat kukat. 7. Oliko niitä sen 2, 4, 6, 10? Siinä 10. Joo. Sitten näkyy vielä Vuorikilpeä tässä vanhan talon seinustoilla. vuorikilpi. Joo. Minkä näköinen se on? Se on semmoinen vihreä iso lehti, mihin tulee semmoinen punainen, minkälainen se kukka oikein on. Semmoinen nätti kukka. Mä sanoin, että se on nätti, kun se kukkii.
Ja se on monivuotinen. Joo, se leviää itsestään. Se on levinnyt tuohon vaikka kuinka. Niin. Täällä toisella puolella on sitä. Niin. Aika taitavaa tälle saa puutarha. Ei tarvii Niin. ostaa mitään, Ei. vaan aina kaikki löytyy näistä itse Niin. siementävistä. Niin. Kerrotko Hilkka, mitä siinä näkyy siinä talossa? Tässä vanhassa talossa Eikö kuin uudessa. Tämä, No siinä on punainen pikkuinen mökki, jossa on valkoista noi kulmat, ikkunapuitteet, ovi. Kaikki musta katto. Se on sellainen. Ja sitten vähän terassia tuossa edessä. Se on kiva. Syksyllä varsinkin. Tässä on vieressä sauna. kummalla puolella Sitten sun oikealla puolella. tuolla Joo. Siellä sauna. puolella. Joo. Ja siinä saunarakennuksen jatko on sitten, ensin siinä on semmoinen työkaluvarasto miehille. Sitten aitta ja sitten liiteri ja sitten vanha se WC, mikä on nyt varastona. Joo. Ja sitten on tommonen irrallinen vanha aitta. Vielä. Joo, joo tuossa Täällä on päädyssä. monta taloa tässä Joo. pihassa. Niin on. Oikeesti. Eikö tuo on, yksi on saunarakennus, sitten on aitta, sitten on minun mökki ja sitten tämä päätalo tuossa. Onhan tässä 4. No oho. Joo. Kaikki on tämmöisiä punavalkoisia, vähän kuluneita. Ihanan tunnelmallista. Joo. Tämmöistä. Joo. Tähän saisi hyvän elokuvan tähän pihaan. Just niin. Draamallisesti. Niin. Mitähän tässä justiin tehdä? No joo. Tämä No on joo. sitä vanha aikaista. Hilkka. Miten kun tänne tulee syksyllä se metsämoto leleikkukone, mikä se nyt onkaan Joo. se monitoimikone, joka kaataa nämä puut, Joo. kaikki, tai en tiedä mitä sulla tähän jää, Niin, sitä en tiedä tosiaan. mutta Mm. tämä mahtava sademetsä, Joo. täällä on näin paljon korkeilla puita, On. näin, sitten on kukkia ja aluskasvillisuus. Joo. Mitä luulet? Miltä näyttää sen jälkeen, kun puut kaadetaan synkältä. Elikkä tuleeko tästä niinku talousmetsä vai onko tämä niinku sitten vaan, että kaadetaan niinku vanhojen puiden takia tämä? Minkä takia tästä kaatuu tämä? No tässä on niin märkää varsinkin tuosta kuusesta tuonne metsään. Se on niin märkää. Sieltä ei voi vaan pelkästään harventaa. Ne kaatuu, ainakin ne sanoo ne miehet, että sieltä kaatuu sitten tuulella. Että ne otetaan siitä. Mutta tähän jätetään tähän maantien varteen. Esimerkiksi siinä on se kuusiaita, niin se katkaistaan kyllä, kun se on niin korkea. Että se haittaa tähän niin kuin auringon valo. Niin ne katkaistaan nuo kuusiaita tuosta, mutta jotakin jätetään niin kuin siihen, kun ne kaadetaan tuonne maantien puolelle. Että tuohon voi jäädä jotain, mutta kaikki nämä vanhat otetaan pois. Oletko sitten ajatellut, että mitä tähän kasvaa? Tuleeko tästä talousmetsä vai joku? Olen joskus kuullut, että rauduskoivu olisi hyvä. Kävisikö semmonen, että ei se jäisi ihan... Joo, Tai se kävisi ja varmasti hyvä, kun tässä on märkää, niin paljon sitä märkyyttä tässä maassa. Niin Se voisi olla. 10 vuoden päästä olisi sitten mahdollisesti kaunista. Joo, Mutta joo. Kyllä jotain pitää, ei sitä ihan voi semmosena katsoa sitten, että on raiskattu koko tai kaadettu kaikki. eli se olisi mieleinen. Joo, semmonen voisi olla hyvä. Me näemme mitä tänne on tapahtunut ja katsomme minkälaista meillä täällä sitten on tai sinulla täällä on. Joo. Joo, muutos on iso. Mä tiedän sen. Varmaan ihan
välillä pelottaa. Niinkö? Joo. Se on vähän. Puut kuiskivat sulle. Toivotaan, että ne kuiskii. Mikä ensi vuonna kesällä me tulen tähän ja sitten katsotaan mitä täällä näkyy. Joten nyt me tästä lähdemme kotiin päin. Kiitoksia Hilkalle. Kiitos, Ei kiitos. muuta kuin hei hei! Hei hei. Hei ja tervetuloa uudelleen vuoden päästä Ai maisemia katsomaan. niin. Hyvä. Sitten tullaan. Joo. Jeps. Hei hei! Hei hei.